Timon soiton salaisuus. Timon vöyri filli. Millais menee? Onko vöyri fiilis? Vähän se varmittaa, kun tänään ei pääs rikkoa jäät. Niin... Mä olisin mielellään tänään. Joo, tiedätkö sä? Soittanut. Hyvä on. Noin me rikkoa jäät on vessaa. Timon vöyri filli. Millais menee? Hommat on isoimmillaan. Siellä on auto, piukas, valurautaa ja persialaisia mattoi. Oikeelle! Jaha, niin juu. Mennään sillä ja sit vasta vasta. Noo, ei. Joo. Näin hyvin me molemmat tiedetään. Kuten näette, niin seuraava synestesia julkaisu tullaan purkittamaan kulttuurin kehdossa Ulvilan keskustassa Töyrääntiä, mikä se oli? Entisessä osuuskaupassa. Hakkassi. Täälläkin näyttää olevan hommat isoimmillaan. Hakkassi. Sähkölukko. Paina ovikellon nappi. Maanantai, perjantai, 8-7. Potki sitä. Kato, onko se auki? Timon setti Up and Running. Löytyy ovaria. Kaiken näköistä. Näillä mennään.
Timo, meillä olisi tuona. Oh. Toisin tuo kalli, me syödään kahvea. Mitalikahvea. Päättäjät kuitenkin poikii mun nähdä. Timo, onko hyvää tonttuu?